Yhdeksäs osa. Ensimmäinen luku. Sisään kurkistanut fasaani järkyttyi klasun aivastuksen aiheuttamaa kovaa ääntä ja lähti räpiköiden matalan lentoon samalla hätääntyneesti ja kovaäänisesti kaakattain. Se taisteli pullean ruhonsa parin metrin korkeudelle läheisen koivun oksalle ja jäi tasapainottelemaan siihen ohuen oksan keinuessa ylös alas. Puu oli sama, jonka rungosta klasu oli aiemmin hakenut tuohta sytykkeeksi. Klasu huomasi, että aivastus oli manifestoitunut limana kämmeneen. Se ei kuitenkaan haitannut. Hän oli tyytyväinen, että tunkeilija oli ollut vain typerä fasaani. Helvetin mahaaki! Typerä, eksynyt mahaaki, Klasu naureskeli helpottuneena pyyhkien kättään kuusen runkoon. Hän käytti fasaanista samaa nimitystä, jota oli käyttänyt parivuotiaana taperona silloin kun sanat ja niiden lausuminen olivat olleet vielä hieman hakusessa. Näitkö paskajalka? Se oli pelkkä mahaaki, klasu nauroi. Hän rentoutui ja ajatteli, että kukaan ei ollut tulossa. Eivät ainakaan punatakkiset. Kukaan ei löytäisi hänen piilopaikkaansa yksi hirsistä pyöröhirsimökkiä tai kaksi, jos viereinenkin kuusi laskettiin, turvapaikkaa nimeltä hevonkuusi. Hän oli yksin hotellihevonkuusessa. Samassa paskajalka lähetti pienen kipupeikin aivoihin, kuin sanoakseen, että älä unohda minua sekin itsekeskeinen alku. Haista paska, Glasu sanoi ja väänsi narahtavan pierun. Hän heitti nuotion muutaman puun. Kipinöitä sinkoili ympäriinsä ja Glasu tukahdutti ne nappaamalla kengän käteensä ja painelemalla ne sammukseen. Klapikasasta oli jo melkein puolet poltettu. Lasu nojautui puuta vasten ja veti lämpöpeitteen tiukemmin ympärilleen. Lääkkeen väsyttävä vaikutus oli ylivoimainen ja hän antoi raskaiksi muuttuneiden luomiensa painua kiinni ja nukahti hetkeä myöhemmin levottomaan uneen. Syvästi järkyttynyt fasaani jäi tuijottelemaan oksaltaan kuusen suojissa vaanivaa limahirviötä. Toinen luku. Peltonen rautti silmiään. Olo tuntui krapulaiselta ja sekavalta. Hän säpsähti, kun joku istui aivan hänen edessään. Sitten hän tajusi, että se oli vain kiljunen ruman naamansa kanssa. Peltone ajatteli, että miehen naama oli tajuttomana ja veltona vielä tavallistakin rumempi. Hän istui tuolilla, samoin kuin kiljunen hänen edessään. Mutta missä helvetissä on klasu? Kysymys oli vaivannut peltosta siitä asti, kun hän oli havahtunut Land Roverin tavaratilasta. Jostain syystä Klasu ei ollut mukana. Oliko hän onnistunut pakenemaan takaa-ajajilta ja olivatko punatakkiset ylipäätään tietoisia Klasun olemassaolosta? Peltone tunnusteli Sidehason peittämää päätään. Otsassa tuntui kipeä kohta ja sitä kirveli koskettaessa. Peltone katseli ympärilleen. Päätä kääntäessä tuntui huimausta ja huone ympärillä yritti heilahtaa oikealle kyljelleen. Peltonen pysäytti päänsä, mutta huone jatkoi nykimistä oikealle. Hän sulki silmänsä ja odotti, että huimaus loppuisi. Muutaman sekunnin päästä nykivä liike Peltosen silmissä oli tasoittunut ja hän raotti silmien varovasti. Hän alkoi katsella ympärilleen, mutta varoi kääntämästä päätään liian nopeasti siltä varalta, että pyörryttävä tunne palaisi. Nähtävää ei ollut paljon. Heidät oli tuotu pieneen huoneeseen kaikesta päätellen jonkinlaiseen varastoon, jonka ovi oli todennäköisesti lukittu. Vasemmalla puolella oli koko seinän pituinen hyllykkö, joka oli täynnä sekalaista tavaraa. Peltone ei ainakaan äkkiseltään nähnyt mitään käyttökelpoista. Jos Klasu olisi paikalla, hän varmasti osaisi loittia tavaroista jotain hyödyllistä sekoittelisi erilaisia hyllyltä löytyviä aineita oven lukon syövyttäväksi hapoksi tai ehkäpä valmistaisi jonkinlaisen iskusta räjähtävän tahnan. hommat olivat klasun erityisalaa, eivät peltosen ja tuskin ainakaan kiljusen, jonka ennustajan kyvytkin olivat harmittavasti kaikonneet jo aikoja sitten. Peltonen mietti, miten he olivat päätyneet pieneen huoneeseen. Viimeinen muistikuva oli Polarin tukikohdasta. He olivat juoneet miehen tarjoamaa kahvia. Sitten hän muisti oudon sivumaan kahvissa. Ei saatana, se vastenmielinen mulkku huumas meidät jollakin. Sitten Peltosen muistista syöksyi muistikuvat lattialle valahtavasta kiljusesta ja pollarin rauhallisesta katseesta. Mies ei ollut yllättynyt tapahtumasta, mikä kieli siitä, että mies oli ollut kaiken takana. Herää Kiljunen, Peltonen sanoi, mutta mies ei reagoinut. Kiljunen, hän toisti vaativan äänensävyyn. Keijo perkele. Herää nyt saatana, tai mä potkasen sua munille ja kusen sun korvaan. Peltone odotti hetken ja potkaisi sitten kiljusta sääreen ja tämä säpsähti hereille. Kiljunen päästi pelästyneen äännähdyksen, ponkaisi ylös tuolistaan ja kompuroi taaksepäin. Hän kaatui tuolinsa päälle ja rymisteli siitä suoraan lattialle. Tuoli taittui kasaan ja kaatui kiljusen naamalle. Peltone irvisti tuolin rungon mäjähtäessä suoraan nenän varteen. Tuon täytyi sattua. Rauhotu saatana. Rikot vielä jotain. Kiljunen hengitti nopeasti. Hän työnsi tuolin pois naamaltaan ja katsoi peltosta pelästyneenä. Missä me ollaan? Mikä tämä paikka on? Nyt täytyy myöntää, että en tiedä, Peltone sanoi ja katseli taas ympärilleen huoneessa. Hän huomasi, että huimauksesta ei ollut enää tietoakaan. Kiljunen väänsi itsensä istuma-asentoon tukien itseään oikeaa kättään vasten. Hän katsoi alas huomatessaan, että vasen käsi oli kantositeessä. Mistäs tämä tuli, hän sanoi viitaten kaulahuivista väsättyyn kantositeeseen. Muistatko, kun sanoin, että se kahvi maistui oudolta? Joo. Mä luulen, että se pollari huumas meidät ja sitten ne toi meidät tänne, Peltonen selitti ja nousi ylös. Hän otti muutaman askeleen ovelle ja koitti avata sen. Hän painoi kahvasta ja ovi liikahti sentin verran ennen kuin pysähtyi ulkopuolella olevaa salpaa vasten. Lukittu toiselta puolelta, Peltonen sanoi ja koitti rynkyttää ovea edestakaisin. Hän päästi irti kahvasta, kääntyi ympäri ja nosti kädet pyyhkeen peittämille lanteilleen. Mitäs nyt tehdään? Hirveä jano ja kusettaakin kuin sitä palokunnan kuuluisaa hevosta. Peltone asteli hyllyn luo ja alkoi etsiä jotain juotavaksi kelpaavaa. Kiljunen kömpi ylös ja yritti taitella tuolin uudestaan auki. Yhdellä toimivalla kädellä se tuotti hieman hankaluuksia, mutta hetken taisteltuaan tuoli ponnahti auki ja Kiljunen parkkeerasi perseensä siihen tyytyväisenä. Hän kosketteli varovasti iskun saanutta nenän varttaan. Siihen oli alkanut muodostumaan kuhmu ja musta silmä olisi varma veikkaus, jos vetoa pitäisi lyödä. Peltonen nosteli ja siirteli tavaroita ja purkkeja. Pesuaineita, maaleja sun muita ei tässä saatanan puhelinkopissa ole mitään juotavaksi kelpaavaa, peltone sanoi turhautuneena ja löi nyrkillään ylintä hyllyä. Ruuvirasia päästi säikähtäneen rasahduksen ja ruuvimeisseli pyörähti kolahtain lattialle. Peltonen katseli taas ympärilleen ja keskittyi ratkaisemaan seuraavaa ongelmaa. Hevosmittaluokan kusihädälle oli tehtävä jotain. Nurkassa oli kumossa vihreä kastelukannu. Peltonen tuumi, että se saisi kelvata. Hän nosti kannun pystyyn, avasi pyyhkeen kuin teatterin verhot ja alkoi lorottaa. Tumman keltaista, pistävältä haisevaa kusta tuli lähemmäs litran verran. Nyt olisi kyllä jäänyt palokunnan hevonenkin toiseksi, Kiljunen kommentoi. Mahtuuko sinne yhtään enää? Munkin pitäisi heittää kepillinen. No kyllä sinne sun tapauksessa kepillinen mahtuu, Peltonen naurahti ja pyyhki kätensä pyyhkeeseen. Kiljunen nousi ylös, astui kastelukannun eteen ja rupesi räpläämään housujaan auki yhdellä kädellä. Vyö aukesi helposti, eikä nappi aiheuttanut ongelmia. Vasta vetoketju rupesi hankalaksi. Se ei vain suostunut aukeamaan yhden käden tekniikalla. Tota, Peltonen, viittitkö vähän auttaa tämän vetoketjun kanssa? Toki, Peltonen sanoi epäröimättä. Olihan miestä autettava mäessä ja erityisesti, jos tämä oli aikeissa kusta kastelukannuun. Peltonen tarttui kiljusen sepalukseen ja kiskaisi vetoketjun auki. Noin, pärjäätkö nyt yksin? Kyllä, kyllä, Kiljunen sanoi nopeasti. Peltonen meni takaisin ovelle ja jätti Kiljusen suorittamaan. Hänellä oli pari valittua sanaa valmiina punatakkisille paskiaisille. Kuulkaas nyt kyrvänjätkeet. Meillä olisi pikkusen jano täällä. Tuokaa jotain juotavaa ja pikkusen fäästä. Kalja tietenkin mielusti, mutta olutkin käy. Hätätapauksessa menee myös lonkero, viinat, viinit ja siiderit. Tuossa järjestyksessä. Jos teillä ei muka ole alkoholia täällä metsän keskellä, niin kaljaa pitäisi olla siellä impalan perälukussa vaikka millä mitalla. Käykää sieltä hakemassa, peltone karjui oven rakoon. Ja sitä kahvia on turha enää yrittää tyrkyttää, hän jatkoi. Peltonen jäi kuuntelemaan, mutta ei kuulut muuta kuin kastelukannun muoviseen pintaan ropisevan Kiljusen kuseen. Hei Kiljunen, koita nyt taututtaa se kastemato ja yritä saada nesteet sinne kannuun, Peltonen sätti. Joo joo, sori, Kiljunen pahoitteli ja ropina väheni hieman. Nyt perkele jotain toimintaa tai mä rupeen laittamaan paikkoja paskaksi, Peltone huusi taas oven rakoon. Onko siellä ketään? Mitä hevonvitun kauppaustoimintaa tämä on olevinaan? Eikö teillä tyhjillä kivespusseilla ole mitään tyylitajua? Saatanan amatöörit. Kukaan ei vastannut Peltosen kysymyksiin tai uhkailuihin. Nyt kun kirjusesta aiheutuva ropina oli vähäisempää, peltone erotti oven ulkopuolelta vain jonkin sähkölaitteen hiljaisen sirityksen. Hän tunki naamansa oven rakoon ja yritti nähdä mitä toisella puolella oli, mutta ovi ei auennut tarpeeksi. Peltone astui pois oven luota ja nosti kädet tuumivaisen alanteilleen. Olispa klasu täällä niin oltais hetkessä pihalla, hän sanoi. Niin. Klasu missähän se on tällä hetkellä, Kiljunen pohti ravistellessaan viimeisiä pisaroita ympäriinsä. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko Klasu on tulossa pelastamaan meidät ihan tuota pikaa. Tai sitten se vähemmän miellyttävä vaihtoehto, että Klasu makaa kuoleena jossain, peltone spekuloi synkkänä. Kolmas luku. Repa silmänsä, kun kuuli oven lukon naksahtavan. Hän ei ollut tällä kertaa herännyt Maran kuorsaukseen, koska Mara oli jäänyt sairastuvalle ruokamyrkytyksineen. Niin olivat jääneet myös Saku ja Jaska. Repa mietti, oliko Pollari saanut jonkun toisesta vuorosta hänen avukseen. Hän hyppäsi alas sängystään ja alkoi kiskoa nopeasti vaatteita ylleen. Vaatteet olivat päällä alle minuutissa ja Repa kiiruhti aamiaiselle. Hän oli jo aulassa, kun radiopuhelin räsähti hänen taskussaan. Täällä Red Leader, kuuleeko ruskea kakkonen? Repa kaivoi radiopuhelimen esiin. Kakkonen kuulee ja rutisi, Repa huikkasi tuntien taas kalibroinnista johtuvan krapulaisen olotilan. Tällä kertaa se tuntui kuitenkin tavallista voimakkaammalta. JP ilmoitti, että haluaa nähdä teidät pikimmiten. Mara odottaa infon luona, Pollari selitti. Repa katsoi infon suuntaan ja näki Maran nojailevan seinään. Asia selvä. Menemme heti. Kakkonen kuittaa, Repa sanoi, ja lähti kohti infoa ja Maraa. Repa huomasi, että Maralla oli kädessään muovipussi. Muovi oli ohutta ja lähes läpinäkyvää. Pussissa oli jotain, mutta Repa ei saanut selvää mitä. Hänen päähänsä pälkähti kauhistuttava ajatus, ja lähemmäs päästyään hän totesi sen pitävän paikkansa. Maralla oli kädessä oksennuspussi, jonka pohjalla oli muutama desi ihan sitä itseään. Älä vaan sano, että tuolla on oksennusta, Repa sanoi pussia osoittain. Mara kohotti pussia ja katsoi sitä. Hyvä on! En sano, että siellä on oksennusta. Hui helvetti Mara, mitä sä täällä teet, jos oot noin huonossa kunnossa? Yritin kyllä selittää, mutta JP kuulemma vaati nähdä meidät molemmat. Vai niin? No eiköhän sitten mennä. Miehet lähtivät repan johdolla kohti JPn toimistoa. Se sijaitsi tehtaan toisella laidalla ja he joutuivat kulkemaan tuotantotilojen kautta. Repa vilkuili kulkiessaan maraa, joka näytti hetki hetkeltä huonovointisemmalta. He saapuivat toimiston ovelle, jota vartioi kaksi entistä rappiojuppoa. Miehet olivat nimeltään Matti ja Teppo. Tarkemmin ottaen käsidesi Teppo ja Lasoli Matti, ei siis se maan kuulu, Suomen kansaa enemmän tai vähemmän viihdyttänyt ja joissain tapauksissa ärsyttänyt laulajaduo. Vaikka kyllä näidenkin kahden oli kuultu yhteislaulun intoutuvan, kun olivat oikein kovasti päissään. Siitä, kumpi parivaljakoista lauloi paremmin, oltiin yleisesti yksimielisiä. Legendan mukaan Matti ja Teppo olivat ensimmäiset JPn palvelukseen kadulta värvätyt rappioalkoholistit. Repa oli kuullut miehistä, mutta ei ollut vielä tavannut näitä. Matti ja Teppo seisoivat oven molemmin puolin ja ottivat askeleen lähemmäs toisiaan ilmaistakseen, että ovesta ei ilman lupaa kuljettu. Miehillä oli rynnäkkökiväärit, joita he pitivät rintansa edessä kaksin käsin. Aseet pysyivät paikoillaan ja miehet vaiti. Käskettiin J.P.n puheille, Repa aloitti. Mara alkoi yhtäkkiä taiteilla oksennuspussiaan auki ja siirtyi hieman kauemmas muista. Ja nimi oli Matti Örisi kysyvästi. Raparepa ja Ryyni Mara, Repa sanoi. Teppo otti esiin kirjoitusalustan, johon oli kiinnitetty yksi a Ei löydy listalta, Teppo sanoi käheällä äänellä. Olisko takamaa ja peijakas, Repa yritti. Teppo katsoi uudestaan paperia. Reijo ja Martti, Teppo sanoi kysyvästi. Sanoin kyllä Repa ja Mara, että olisiko siitä voinut päätellä, mutta jo samat miehet, Repa sanoi lievää ärtymystä äänessään. Mara ökkäili kovaan ääneen naama pussin sulla. Repa ajatteli, että ykkäily johtui osittain siitä syystä, että pussin pohjalla oli jo valmiiksi oksennusta. Mikä tuota vaivaa, Matti örisi kysymyksen. Ruokamyrkytys, Repa totesi yksikantaan. Matti ja Teppo vilkaisivat huolestuneina toisiaan. Kaiken takana on nainen, Repa sanoi nauruan pidätellen. Mitä, Teppo murahti käsittämättä Repan viittausta saman nimisen iskelmä kaksikon kappaleeseen. Ei mitään. Unohda koko juttu. Mara, ota pää pois pussista niin helpottaa, Repa ohjeisti. Mara nosti kalpeat, tuskanhikiset kasvonsa muovipussin suulta ja katsoi Repan suuntaan. Samassa pää sukelsi takaisin alas ja sappinesteitä lirahti pussiin huudon saattelemana. Mara ökkäsi tyhjää vielä pari kertaa ja ojentui sitten hieman parempi kuin toisen näköisenä. No niin, eiköhän mennä. Se helpottaa vain hetkeksi, repa hoputti. Niinhän se taitaa olla, Mara myönsi ja sitoi pussin suun kiinni. Et sitten alaoksentamaan tuolla sisällä, Matti öörisi ohjeita. Se on kuule meidänkin päät vadilla, jos pääministeri hermostuu, Teppo köhisi jatkoksi. Toivotaan vaan, ettei siinä mene kovin kauaa, Repa sanoi ja otti askeleen eteen. Matti harkitsi hetken ja astui sitten sivuun. Teppo seurasi esimerkkiä sillä erotuksella, että hän kaivoi esiin kulkukortin ja heilautti sitä lukiassa. Matti puolestaan vetäisi oven auki. Repa vilkaisi maraa ja lähti sitten edeltä. Mara tuikkasi oksennuspussinsa tepolle, joka otti sen vastaan vastentahtoisesti. Mara astui sisään repan perässä ja kiersi seisomaan tämän vasemmalle puolelle. Repa oli jäänyt seisomaan lähelle oviaukkoa. Hän tarkasteli huonetta. Se oli hämärästi valaistu ja jotenkin uhkaava. Huoneen nurkat olivat varjojen peitossa ja katon rajassa sankka tupakansavu, johon katossa pyörivä tuuletin aiheutti pyörteitä. Keskellä huonetta oli suuri pöytä, jonka takana oli jättimäinen tuoli, kuin valtaistuin. Siinä istui valtava hahmo, josta näkyi vain valkoinen parta ja punainen takki, joka peitti sairaaloisen lihavaa keskivartaloa. Heikko valaistus ei ulottunut kasvoihin asti. Repa ei ollut tavannut J.P.tä aiemmin kasvotusten ja mietti, näkisikö miestä kunnolla tälläkään kertaa. Oikealla, vähemmän valtaistuinta muistuttavassa tuolissa istui Malboromies. Sama mies, joka oli ollut mukana rekrytoimassa häntä ja Maraa. Tuntui kuin tapauksesta olisi kulunut jo iäisyys, vaikka todellisuudessa siitä täytyi olla vain reilu kuukausi. Repa ajatteli, että jokailtaisen kalibroinnin täytyy jotenkin sekoittaa ajantajua. Malboromiehen tuolin vieressä oli pieni ruskea kolmialkainen pöytä, jolla oli tuhkakuppi täynnä tupakantumppeja. Malboromiehellä oli tälläkin hetkellä tupakka huuliensa välissä. Mies pyöritteli kolikkoa taitavasti sormissaan saaden sen kiertämään sormien yli välillä välähdellen heikossa valossa. Repa mietti, odotettiinko hänen sanovan jotain vai pitäisikö hänen vain odottaa, että suuri johtaja aloittaa. Hän vilkaisi vieressään seisovaa maraa. Pulkan otsa oli pienten hikihelmien täplittämä. Repa tunsi olonsa hermostuneeksi. Olo oli kuin pikkupoikana rehtorin puhuttelussa jonkun typerän tempun jälkeen. Repa mietti, tunsiko Marasamoin, mutta miehellä taisi olla täysi työ keskittyessään pitämään oksennuksen loitolla. Malboromiehen sormissa pyörittelemä kolikko välähti Repan silmäkulmassa. Repa pohti, miksi ihmeessä miehellä oli aurinkolasit päässä, kun huone oli muutenkin hämärä. Kolikko kilahti pienen pöydän pintaan ja Malboromies tumppasi tupakkansa edellisten sekaan. Hän nappasi korvansa takaa uuden savukkeen ja asetti sen huuliensa väliin. Hän kaivoi esiin tisippomerkkisen sytyttimen ja heilautti kannen auki napakalla ranneliikkeellä. Repa säpsähti, kun ovi takana kolahti kiinni. Huoneeseen tuli täysin hiljaista. Tai siltä se ensin vaikutti, mutta sitten hän huomasi Maran tuhisevan hengityksen. Huoneessa ei myöskään soinut heiton tuukotrenkutus. Tuntui oudolta nyt, kun se ei soinut taustalla. Pöydän takaa kuului, kuinka mies selvitti kurkkuaan ja sitten tämä nojautui hitaasti eteenpäin. Aluksi näkyviin tuli pelkästään lisää valkoista partaa, mutta sitten ilmestyivät ryppyiset kasvot. Muhkurainen punoittava nenä, ilkeästi ylöspäin sojottavat valkoiset kulmakarvat ja pistävän kylmät vaalean siniset silmät. Äijä näytti paholaismaiselta. Hiukset olivat lyhyeksi sängeksi kynityt ja parran tapaan valkoiset. J.P. nojautui pöytänsä vasten ja vilkaisi pöydällä olevaa paperia. Repa totesi, ettei mies muistuttanut vähäkään koulun rehtoria. Jos tämä mies olisi ollut rehtorina silloin, kun hän koulunsa kävi, olisi hän pysynyt visusti kaidalla tiellä. Takamaa ja peijakas, paholaisrehtori murahti. Äänikin oli saatanallista kähinää. Joo, Raparepa ja ryynimara, repa ilmoitti. Hajusta päätellen ryyni viittaa ryynämiseen, rehtori sanoi. Itse asiassa ei. Sekakäyttöön se viittaa, repa korjasi. Maran kasvoille ilmestyi huolestunut ja toruva ilme, mutta hän pysyi vaiti eikä korjannut virhettä. J.P. tuijotti kiinteästi maraa ja naputti pöytää etusormellaan. Tunnelma oli äärimmäisen painostava en voi sietää sekakäyttäjiä, mies jylisi. Jo, no se nyt on vaan sellainen nimi, Repa puolusteli toveriaan. Paholaisrehtori tuijotti tiukasti ja Repa odotti jännittyneenä. Tekö olette ne vartijat, jotka nappasivat tunkeilijat, J.P. jatkoi hetken kuluttua etäisen ukkosen jyrinää äänessään. Samat miehet, Repa myönsi vähemmän ukkosta muistuttaen. Mara pysyi vaiti vieressä. Mitä voitte kertoa miehistä? Jotain juoppoja olivat. Olivat matkassa huonokuntoisella vanhalla Chevroletillä ja jysäyttivät se vielä ojan takaa ajon päätteeksi. Toinen miehistä oli pukeutunut pelkkään pyyhkeeseen ja toisen naama on pahoin epämuodostunut. Todennäköisesti jossain onnettomuudessa. Oli se niin pahan näköinen. Onko näin, rehtori sanoi lievä epäilys äänessään. Tutkitteko miesten paperit, kun olitte saaneet heidät kiinni? Ikävä kyllä, ei. Ja kuten sanoin, toisella oli pelkkä pyyhe päällään, joten ei sillä varmaan mitään henkilötodistustakaan olisi ollut. Vai pelkkä pyyhe? Joku arabi vai? Ei, ei, pyyhe ei ollut päässä vaan lanteilla. Jaha vai lannevaate? Joku tartsan sitten. Malboromies naurahti tuolissaan. Osaako tuo toinen puhua ollenkaan, rehtori tiedusteli. Osaa se, sillä on vain vähän huono olo, vai mitä Mara? Mara ei vastannut, nyökkäsi vain nopeasti. Näytti siltä, että hän yritti pidätellä oksennusta. Onko vangit sanoneet mitään? Ei. Pollari huumasi miehet, jotka ovat nyt lukittuina pieneen varastoon autotallin perällä. Ovat mahdollisesti edelleen tajuttomia, repa selitti. Mulla on vähän huono olo, Ryynimara sanoi jähmeänä suuren johtajan edessä. Repa vilkaisi hermostuneena vieressään seisovaa maraa. Paholaisrehtori nousi ylös pöytänsä takaa ja suoristautui yli kahden metrin mittaansa. Mara korjasi ryhtiään ja nosti leukaansa. Malboromies korjasi asentoaan kuin valmistautuen toimintaan tarpeen vaatiessa. Samassa vanha puinen kävelysauva iskeytyy väärin ymmärretyn sekä käyttäjän naamaan. Rynnimara lyhistyi lattialle. Repa ei tiennyt miten reagoida. Saisiko hänkin iskun, jos väistyisi kauemmas vai tulisiko isku siitä hyvästä, ettei hän tehnyt mitään? Sydän pamppaili rinnassa. Mikä paholaisrehtorin oli noin suututtanut? Miehen täytyy olla mielenvikainen tai sitten hän vain todella vihasi sekakäyttäjiä. Repa pysyi paikallaan, valmiina väistämään mahdollista uutta sauvan iskua. J.P. tuijotti lattialla makaavaa maraa, kiimainen katse silmissään ja kiihottuneesti hengittäen. Sitten mies käänsi katseensa repaan niin nopeasti, että tämä säpsähti. Repa tärisi, mutta yritti kuitenkin pitää ryhtinsä, jotta pelko ei näkyisi vie tuo typerys pois täältä ja heti, paholaisrehtori jylisi. Kyllä, sör, heti paikalla, sör, repa vikisi ja kumartui tarttuakseen marakainaloista. Hän pelkäsi koko ajan saavansa iskun päähänsä, muttei ei uskaltanut vilkaistakaan J.P.'n suuntaan. Malboromies oli valpastunut tuolissaan. Todennäköisesti muna pystyssä väkivaltaisen toiminnan johdosta. Käske pollarin herättää vangit ja tuoda ne kuulusteltavaksi. Asia selvä, sör, minä kerron, sör, repa jatkoi pokkurointiaan ja repi maran marampulea ruumista kohti ovea. Auta ruipeloa, paholaisrehtori komensi osoittaen sanansa Malboromiehelle. Sekunnin murtoosan miehen kasvoilla käväisi tottelemaatto, mutta harkitseva, uppiniskainen ilme, mutta sitten hän nousi ylös ja liittyi repan seuraan. Yhdessä he saivat maran nopeasti ovelle. Malboromies avasi oven ja auttoi Maran ulos huoneesta. Heti, kun tajuton oli pois oviaukosta, Malboromies päästi irti ja meni takaisin huoneeseen. Repalla oli täysi työ estää Maran päätä mäjähtämästä lattiaan. Teppo katsoi hetken Repan rimpuilua ja auttoi sitten tämän nostamaan tajuttoman Maran istuvaan asentoon seinää vasten. Potilaspääministerin ulkoovella Matti huikkasi radiopuhelimeen. Hän ei jäänyt odottamaan vastausta, vaan tunki radiopuhelimen takaisin punaisen takkinsa taskuun. Reppo heitti tähän asti kädessä pitämänsä oksennuspussin maran jalkojen väliin. Se läsähti miehen reisiä vasten ja repa pelkäsi, että pussi rikkoutuisi. Maran ohimolle alkoi muodostua jättimäinen kuhmu. Kattokaa nyt sitten, että joku huolehtii tuon pois täältä, repa sanoi Matille ja Tepolle. Kyllä sen joku hakee. Mä pidän huolen siitä. Ei tota löyhkää kauaa jaksa, Teppo rauhoitteli ja tökkäsi oksennuspussia saappaan kärjellään. Niin kai, Repa sanoi epäileväisenä. Hän kääntyi ympäri ja lähti kohti vakea. Jiipen psykoottisuutta uhkuva hahmo kummitteli mielen perällä. Nälkä murahti mahan perukoilta ja Repa tajusi myöhästyneensä aamiaiselta yllättävän ja todennäköisesti painajaisiin tunkeutuvan kuulustelun takia. Helvetti sentään, mikä psykopaatti tämä JP, Repa ajatteli. Hän saapui ruokalan ovelle ja koitti kahvaa. Ovi ei ollut lukossa. Repa raotti ovea varovasti ja kurkisti sisään oven raosta. Kaikki ruokailijat olivat jo lähteneet tai lähetetty matkoihinsa paljon puhuvin mulkaisuin, mutta sorapillu puuhasi yhä ruokien kimpussa. Repa sulki oven nopeasti ja äänettömästi. Samassa maha kehotti astumaan sisään muristen aiempaa kovaäänisemmin. Repa ei voinut olla olematta samaa mieltä. Jotain syötävää oli saatava, mutta hän ei ollut halukas kohtaamaan hapannaamattaa. Olo oli jo muutenkin huono, ja paholaisrehtorin huoneessa vietetty aika oli saanut krapulaisen tunteen vahvistumaan. Repa raotti ovea uudestaan ja kurkisti taas sisään. Sorapillu järjesteli edelleen tiskin takana. Ai olihan naisella nimikin, Pollari oli maininnut sen, mutta Repa ei saanut päähänsä mikä se oli. Jokin venäläiseltä kalskahtava. Tatjana tai Svetlana. Oli mikä oli. Sorapillu oli ansaittu lisänimi ja saisi luvan kelvata. Repa tarkasteli tilaa. Pöydät ja tuolit eivät antaisi paljon näkösuojaa, mutta jos hän pääsisi livahtamaan suuren jääkaapin viereen ja siitä tarjoilutiskin suojeen hänellä olisi mahdollisuus päästä leipien luo tulematta nähdyksi. Repa ei todellakaan halunnut kohdata hapannaamaa sulkemisajan jälkeen, mutta se riski oli otettava. Hän varmisti, että naisen huomio oli kiinnittynyt muualle, raatti nopeasti ovea ja pujahti kyyryssä suuren jääkaapin viereen. Repa katsoi kuinka ovi sulkeutui hitaasti pumppunsa varassa ja mietti kuinka kovan äänen se päästäisi sulkeutuessaan. Hän kuunteli jännittyneenä ja kuuli takaansa jääkaapin hiljaisen surinan, sorapillun astioiden siirtelemisestä syntyvät äänet ja tietenkin taustalla soivan heiton tuukot kappaleen. Repa oli tyytyväinen ajatellessaan, että kappale todennäköisesti peittäisi alleen hieman kovemmankin kolahduksen. Vielä viimeiset sentit ja ovi oli kiinni. Siitä oli kuulunut vain huomaamaton hankava ääni sen sulkeutuessa. Repa huokaisi helpottuneena ja kurkisti sitten varovasti jääkaapin takaa. Äkillinen kova kilahdus sai hänet vetäytymään nopeasti takaisin jääkaapin suojeen. Repa päätteli, että ääni oli johtunut haarukan tai vastaavan tippumisesta lattialle. Hän odotti hetken ennen kuin uskaltautui kurkistamaan uudelleen nainen oli selin häneen päin ja repa ymmärsi tilaisuutensa koittaneen. Hän sujahti nopeasti kyyryssä muutaman metrin matkan metallipintaisen tarjoilutiskin viereen ja jäi odottamaan jännittyneenä, että sorapilu sanoisi, ulos täältä senkin tunkeileva punatakkinen kyrvänjätke, tai vähän kohteliammin, että ruokala on suljettu, olkaa hyvä ja painukaa vittuun täältä. Repa odotti 15 sekuntia ja uskalsi jo olettaa, että häntä ei oltu nähty. Hän lähti hivuttautumaan eteenpäin kohti leipätarjoilua ja varoi päästämästä minkäänlaisia ääniä. Kun Repa uskoi olevansa kohdalla, hän pysähtyi ja jäi kuuntelemaan. Sorapilu kolisteli edelleen tiskin toisella puolella vain muutaman metrin päässä. Repa kurkisti taas nopeasti. Nainen oli kääntyneenä hänen päin ja kaapi suuresta metallikaukalosta jotain pienempään astiaan. Repa painui nopeasti takaisin alas. Hän oli varma, että nainen oli nähnyt hänet tällä kertaa. Repa harkitsi vaihtoehtojaan. Hän voisi nousta ylös, napata pari leipää ja pinkoa ulos minkä jaloistaan pääsi, tai hän voisi nousta ylös ja kohdata naisen epäilemättä rajattoman raivon, jollaisesta kirjoitetaan vain kirjoissa. Kilistely ja kolistelu oli lakannut. Nainen varmasti mietti, mitä oli juuri nähnyt. Repa pysyi edelleen aloillaan päättämättömyyden halvaannuttamana. Alkoi kuulua askelten kopsahtelua, kun sorapillu lähti kiertämään tarjoilutiskiä. Repa yritti kuumeisesti miettiä selitystä läsnäololleen, mutta ei keksinyt mitään. Ei varsinkaan mitään, mikä olisi selittänyt hänen tiskin takana kyykkimisensä. Askeleet lähestyivät tiskin kulmaa. Pian sorapillu olisi näköetäisyydellä päättämättömyys paisui aivoissa kuin pullataikina. Naisen hahmo ilmestyi repan näkökenttään. Sydän käväisi hetkellisesti Aatamin omenan vieressä, sitten repa tajusi, että nainen ei katsonut hänen suuntaansa, vaan käveli tarjottimen kanssa pöytää kohti. Repa odotti liikkumattomana, kun nainen istuutui pöydän ääreen, sitten hän alkoi varovasti kohottautua ylös. Lusikka kilisi lautasta vasten, sorapilun kauhoissa kypsytettyä punakuonoa suuhunsa. Naisen suusta kuului ällöttävää maiskuttavaa ääntä. Repa seisoi nyt tarjoilutiskin vieressä ja kahmaisi käteensä puolisen tusinaa joululimpun viipaletta ja toiseen käteen pieniä voipakkauksia. Hän sujautti voipakkaukset taskuunsa ja nappasi vielä nipun kinkun siivuja käteensä. Sitten Repa katsoi sorapilun suuntaan tämä ahmi edelleen keittoaan, mutta tuota vauhtia keitto olisi pian syöty. Repa lähti hiippailemaan kohti ovea, varoen joka askeleella aiheuttamasta pienintäkään ääntä. Ovi oli vain parin metrin päässä, mutta matka tuntui tuskallisen pitkältä äänettömästi hiippailessa. Nainen maiskutti ällöttävästi, kilisteli lautastaan ja ryysti lusikasta lientä repan selän takana. Repa saavutti oven ja veti sen auki. Jälleen kuului pieni hankaava ääni ja ovipumpun hento suhina ja repa odotti jännittyneenä huomaisiko nainen hänet. Takaa ei kuulunut mitään ja hän astui nopeasti käytävään. Repa ei jäänyt odottamaan oven sulkeutumista, vaan lähti ripein askelin kohti vakea. Neljäs luku. Riip. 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 Valkoisen kelloradion herätys huusi armottomasti yöpöydällä sängyn vieressä. Sampo heilautti kätensä kellon suuntaan ja hapuili nappia, joka vaimentaisi korvia raiskaavan junanpillin. Hetken näpelöityen Sampo sai äänen vaimenemaan. Hän nousi istumaan sängyn reunalle sydämen hakatessa pelästyksestä. Helvetin herätyskello hän mutisi unisena. Sampo räpytteli silmiään vain käytävältä tulevan valon hämärästi valaisemassa huoneessa ja alkoi hieroa rähmää pois riksistään ja silmäkulmistaan. Hän napautti päälle yöpöydällä olevan valkoisen yöpöytälampun, jossa oli taipuva varsi valon suuntaamiseen. Valo sai silmät räpsymään entistä enemmän ja Sampo käänsi katseensa pois. Hän tiesi olevansa myöhässä, koska oli herännyt vasta kelloradion herätykseen. Se oli asetettu siltä varalta, että hän ei heräisi kännykkän hieman vähemmän väkivaltaiseen liverykseen. Näin kävi harvoin. Joskus aamuisin Sampo unohti sammuttaa kelloradion herätyksen ja sai kuulla kunniansa kotiin palattuaan. Äiti joutui silloin nousemaan ylös ja rehamaan laiskan perseensä yläkertaan sammuttakseen ärsyttävän pirisevän piippauksen. Herätys piippasi koko päivän, mikäli kukaan ei sitä käynyt sammuttamassa. Sampolla oli ollut vaikeuksia saada unen päästä kiinni. Päivän tapahtumat olivat vaivanneet mieltä vielä illallakin. Vakitliljalta joskin vähemmän yllättäen. Ja sitten se mopoepisodi. Sampo oli harkinnut jo jättävänsä menemättä töihin. Aamuun mennessä hän oli kaatumisellaan luultavasti kerännyt satoja, ellei tuhansia näyttökertoja nuorison suosimilla sosialististen medioiden alustoilla. Sampo haukotteli syvään ja nousi venytellen ylös. Hän suoristi kalsareita. Jokin oli jälleen herännyt ennen häntä. Sampo mietti, oliko se herännyt jo puhelimen herätykseen, vaikka tiesi, ettei se mitään herätystä tarvinnut. Se saattoi innostua pelkästään naisten polkupyörästä. Miesten polkupyörät eivät aiheuttaneet samaa reaktiota, joten Sampo uskalsi olettaa, että hänellä ei ollut mitään polkupyöräfetissiä. Hän nappasi paksulinsiset lasinsa yöpöydältä ja asetteli ne tottuneesti porsaan nenälleen. Ympäröivä maailma selkeytyi kuin taikaiskusta. Sampo näki rakkaan korttikansionsa hyllyssä. Tänään ei olisi aikaa ihastella niitä. Kortit olivat ainoa asia, jota hän oli saanut isältään. Niin, ja tietenkin rannekello. Sen taustalevyyn oli kaiverrettu isän nimi. Keräilykortit taas olivat olleet perjantaiperinne. Isä oli töistä tultuaan antanut Sampolle aina uuden korttipakan. Pienessä pakkauksessa oli kymmenen uutta korttia, joista hyvällä tuurilla yksi tai kaksi olivat harvinaisempia erikoiskortteja. Edellinen korttipakka oli kymmenen vuoden takaa. Niitä oli edelleen myynnissä, jopa benzakeitalla, mutta Sampo ei halunnut sekoittaa isän ostamien sekaan uusia kortteja. Hän oli ollut isän lähtiessä vasta kahdeksanvuotias ja mielikuvat isästä alkoivat olla jo melko haalistuneita. Häiti ei ollut halunnut olla missään tekemisissä ex-miehensä kanssa ja oli päättänyt muuttaa pienemmälle paikkakunnalle. Sampon mielipidettä ei luonnollisestikaan kukaan ollut kysynyt. Sampo alkoi pukea sängynpäädyssä mytyssä olevia vaatteita ylleen. Hän katsoi pöydällä lojuvaa rannekelloa. Isän kelloa. Isä oli antanut sen hänelle viimeisenä päivänä rauhoittaakseen poikaa. Sampo oli itkenyt ja parkunut. Hän oli anonut isää sopimaan riitansa äidin kanssa. Mutta se kaikki oli tietenkin ollut turhaa. Sampo oli pitänyt kelloa aina mukanaan, mutta nyt se oli unohtunut pöydälle pidemmäksi aikaa. Kellossa oli paristosta voimansa saava kvartsikoneisto, valkoinen kellotaulu ja musta, aitoa nahkaa oleva remmi. Sen paristo oli tyhjä ja kello odotti uutta hopeanväristä sydäntä. Siinä se oli lojunut lokakuun neljännestä lähtien. Sampo ei vain ollut muistanut ostaa uutta nappipatteria ja kotoakaan sellaista ei ollut löytynyt. Hän päätti pyöräyttää kellon ranteeseensa. Sampo ajatteli, että ehkä hän sitten muistaisi ostaa uuden patterin. Sellainen pitäisi löytyä bensakeitaan marketista ja sen saisi vielä henkilökunta alennuksella. Eivätpä ne paljoa taineet maksaa muutenkaan. Hänestä tuntui, että isän kellosta saisi myös voimia kestää edellisen päivän häpeä. Ehkä se toisi jopa onnea. Sampo laskeutui rappuset varovasti, silti muutama askelma narahti äänekkäästi painon alla. Portaiden alapäässä Sampo kuunteli hetken äidin makuhuoneesta kantautuvaa kovaäänistä kuorsausta. Äänestä päätellen nukkujia oli vain yksi. Sampo kiiruhti vessaan. Hän kiskaisi oven auki ja säikähti, kun pienessä huoneessa olikin joku. Mies huljutti vehkeitään pesualtaassa. Sampo tunnisti miehen kesälomasan kiurpilaiseksi. Anteeksi, hän sanoi nopeasti, sulki oven ja suuntasi keittiöön. Vittuako tuo täällä tekee? Painui kotiinsa pesemään muniaan omaan lavuareensa, Sampo puhisi kerätessään pöydälle aamiaistarpeita, leipää, voita, juustoa, kinkkua ja purkki tuoremmehua. Urpilainen saapui hetken kuluttua perässä. Hänellä oli päällään valkoinen hihaton paita ja siniset verkkarit. Ruskea sotkuinen kuuntalo ja kuuluisa kesälomasänki. Mulla on munat tulossa. Haluatko säkin munaa? Urpilainen kysyi tajuamatta, kuinka kierolta kysymys kuulosti. Olihan hän tarjollut munaa Sampon äidille pitkin yötä. Sampo näki, että paistinpannu oli hellalla ja levy kuumana. Ei kiitos, Sampo kieltäytyi tarjouksesta. No jääpä hän mulle enemmän. Ehkä tarjoilen sun mutsillekin sänkyyn saa sitten jotain suuhun pantavaa heti aamusta, urpilainen jaaritteli tajuamatta kuulostavansa taas kaksimieliseltä. Voitko olla hiljaa, Sampo mutisi ja voiteli itselleen leipää. Olisko sulla rahaa heittää? Mähän on käytännössä sun isäukko, urpilainen sanoi yllättäen. Sampo ei ollut uskoa korviaan ja kesti hetken ennen kuin hän sai sanaa suustaan. Et sä mun isä oo. Miksi mä antaisin sulle rahaa, Sampo kysyi halveksuen. Häntä vitutti urpilaisen röyhkeys ja asenne. Ja täydellinen kesälomasänki ja panomiehen maine. Ja ennen kaikkea se, että mies oli tällä hetkellä samassa huoneessa hänen kanssaan, pummimassa rahaa ja kyselemässä halusiko Sampo munaa. Pitäis kato vähän käydä kaupoilla. Punaviinia ja paketti tai kaksi kortonkeja. Ekstra larkeja. Pääsi kato loppumaan, urpilainen selitti kehuskelevaan sävyyn. Ei mulla oo sulle rahaa, Sampo jatkoi. Urpilainen luuli, että rahaa ei ollut ollenkaan, eikä käsittänyt, että Sampo ei vain ollut halukas antamaan sitä juuri hänelle. Mites toi kello? Näyttää arvokkaalta, urpilainen innostui ja tarttui kiinni Sampon käsivarteen. Kyllä tästä nelisenkymppiä saisi kanikonttorissa, urpilainen jatkoi. Sampo yritti riuhtoa kättään urpilaisen otteesta, mutta tämä puristi niin lujaa, että sattui. Päästä irti kusipää. Se on mun kello, Sampo vaikeroi ja riuhtoi kättään. Urpilaista tilanne näytti huvittavan ja hän puristi vain lujemmin. No no poika. Viedään kello kaniin niin pääsen vähän jystämään taas, urpilainen suostutteli ääliömäinen vilne naamallaan. Haista paska senkin saasta, Sampo huusi ja riuhtoi. Hän kopeloi vapaalla kädellään taakseen ja sai otteen paistinpannun kahvasta. Ajattelematta enempiä, hän kiskaisi kuuman pannun liikkeelle ja mäjäytti sen urpilaisen pään sivulle kolttava pohja edellä. Paistinpannulla ollut kananmuna läsähti räikeäkuvioiseen kuvioiseen seinätapettiin ja valui siitä lattialle. Paistinpannun iskeytyessä kohteeseen kuului kumahtava ääni ja kammottava rusahdus, kun urpilaisen kalossa murtui jotain. Sampo kuuli sihahtavan äänen, kun tulikuuma paistinpannu poltti ihoa. Urpilainen parahti yllätettynä. Hän päästi irti Sampon kädestä ja kiskaisi kätensä poskelle. Hän otti muutaman haparoivan askeleen sivulle ja kompuroi sitten jalkoihinsa. Viimeiset viitteet tajunnan rippeistä alkoivat kadota panomiehen silmistä, kun tämä kaatui sivulle. Lopullinen nitti oli osuma metallisen tiskipöydän reunaan paistinpanu luiskahti Sampon kädestä ja kolahti lattialle. Sitten tuli täysin hiljaista. Urpilaisen poskessa näkyi punainen paistinpannun polttama alue ja ilmassa haisi palanut iho ja kärventyneet hiukset. Vähän toiselle puolelle lattialle alkoi muodostua verilammikko, joka levisi nopeasti. Saatanan kusipää. Kato nyt mitä sä sait aikaan, Sampo sätti vihaisena ja säikähtäneenä. Urpilainen pysyi vaiti lattialla ja Sampo mietti, oliko kusipää kuollut vai ainoastaan tajuton. Sitten urpilaisen suusta pääsi tahmea korahdus. Sitä seurasi yskäisy ja verta purskahti suusta värjäten suun ympäryksen punaisella. Tästä ei hyvää seuraa, Sampo ajatteli. Ei varsinkaan, jos urpilainen herää, kun olen vielä paikalla. Mitä hän äitikin sanoisi? Vitun vittu. Tämäkin vielä. Kellosta ei tosiaan ollut onnenkaluksi. Pikemminkin päinvastoin. Sampo otti askeleen eteen, mutta pysähtyi samassa. Urpilainen yski taas verta. Tällä kertaa voimakkaammin ja tukehtuvalta kuulostaen. Iskun oli täytynyt irrottaa hammasta tai pari ja nyt verta valui suuhun ja kurkkuun. Sampo oli osittain helpottunut, ettei ollut tappanut miestä, mutta pelkäsi samalla, mitä tapahtuisi, kun tämä tulisi taas tajuihinsa. Sampo tiesi ensiapuohjeen tajuttoman varalle. Hän oli painanut sen mieleensä lähinnä sen varalta, että äiti oksentelisi sammuneena. Potilas oli saatava kylkiasentoon. Sen hän voisi sentään tehdä, mutta ei aikonut kuitenkaan jäädä ottamaan selvää, mitä tapahtuisi, kun urpilainen virkoaisi hampaita syljeskellen ja naama palaneena. Sampo tarttui miestä vasemmasta käsivarresta ja yritti vääntää tämän kyljelleen. Tajuton urpilainen painoi kuin synti, eikä rimpularunkoinen Sampo saanut tätä kyljelleen pelkästään kädestä kiskomalla. Hän päästi irti ja urpilaisen käsi mätkähti velton alattiaan. Sampo koitti työntää jalallaan, mutta sekään ei tuottanut tulosta. Urpilainen korahti taas kosteasti ja yski sitten lisää verta. Nyt sitä lensi hänen rinnuksilleen asti ja veri tahri valkoisen paidankin. Sampon teki mieli painua helvettiin ja heti, mutta hän tiesi, ettei miestä voinut jättää tukehtumaan omaan vereensä. Jos urpilainen kuolisi, eikä Sampo ollut tehnyt elettäkään auttaakseen, se vaivaisi häntä koko hänen lopun elämänsä. Äiti, tuu auttamaan, Sampo karjui, mutta äiti nukkui sammuneena eikä reagoinut millään tavalla. Mutsi, tuu nyt helvetti auttamaan. Tää paskiainen tukehtuu täällä. Äiti vastasi aloittamalla uudelleen hetkeksi vaimenneen kovaäänisen kuorsauksensa. Vitun vittu, Sampo kirosi laskeutuessaan polvilleen veren tahriman urpilaisen viereen. Hän tarttui miestä olkapäästä ja lantiosta ja väänsi miehen kyljelleen. Tästä asennosta se kävi yllättävän helposti. Urpilainen makasi nyt naama kohti keittiön alakappia. Verta valui suupielestä verilammikkoon, joka oli syntynyt ohimolta vuotaneesta verestä. Urpilainen alkoi hengittää limaisesti rohisten. Sampo katsoi tehneensä voitavansa ja nousi ylös. Hän halusi vain pois tästä epämiellyttävästä tilanteesta. Sampo harkitsi jättävänsä jonkinlaisen lapun lyhyen selityksen äidin yöpöydälle, mutta ei lopulta keksinyt mitä olisi lappuun kirjoittanut. Urpilainen kävi kiinni, niin vedin sitä sitten paistinpannulla päin näköä. Tuollainen viesti ei kuulostanut siltä, että siitä olisi ollut mitään hyötyä hänen puolustuksensa kannalta. Hän tuijotti vielä hetken, aina välillä limaisesti korahtelevaa ja yskivää urpilaista, ja lähti sitten eteiseen. Kello vilahti hihan alta hänen kiskoessa sappaita jalkaan. Vitun kello, Sampo tuhahti, mutta antoi sen jäädä ranteeseen. Ja vitun urpilainen. Sampo nappasi kypäränsä, paineli pihalle ja haki tunturi Taikerin tallista. Lämpötila oli pakkasen puolella eikä loskasta ollut tietoakaan. Hengitys huurusi kylmässä. Sampo polkaisi lievän suuttumuksen ja panikin sekaisen tunteen vallassa ja mopo lähti käyntiin ensimmäisellä yrityksellä. Pärinä täytti pihapiirin monistuessaan pihan rakennusten heijastamana. Sampo kiskaisi kypärän päähänsä ja kaasutteli pumppaavasti. Tiikerin kesyttäjän on aika palata rikospaikalle, Sampo sanoi käheästi. Hän ei ollut varma mitä sanoillaan tarkoitti. Se oli kuulostanut paljon mahtipontisemmalta hänen mielessään, mutta ulos tullessa lähinnä typerältä. Hän heilautti visiirin kiinni ja kaasutteli matkoihinsa.